Popon uutisista päivää. Tämä on Popon uutiset ja tänään me kerromme jotain mielenkiintoista. Katsotaan, nyt Jasmin haastattelee jotain hyviä tyyppejä tuolla. Mitkä ovat aukioloajat hiihtolomaalla? Maanantaina ja tiistaina 12.8 ja keskiviikkona 12.12. Mitä Popolla tapahtuu hiihtoloman aikana? Hiihtolomaan tiistaina 3.3. Lähdetään keilaamaan. Tässä kaikki tällä kertaa. Näkemiin. Hei, ootko sä muuten sitä kuullut, että miten saa vielä hullummaksi? No? Laittaa sen pyöräshuoneeseen ja sanoo, että mene nurkka häppeämään. Mitä meni? Käy. Hyvää päivää. Nyt täällä Popon uutisissa kerrotaan jotain mielenkiintoista. Mä sanoin jotain. Sä et sanonut mitä mun Pitäisi sanoa. Käy. Tässäpä kaikki tällä kertaa. Näkemiin. Muuten oot sä kuullut? Keksi se hei Käy. Mitä Popolla tapahtuu hiihtoloman aikana? Hiihtolomaan tiistaina 3.3. Lähdetään keilaamaan.